Joo. Hei, kiitokset kaikille, ketkä on käynyt tänä viikonloppuna täällä Amerikan Carsoa tapahtumassa meidän osastolla, FDS-osastolla, ja jututtanut kuljettajia ja meidän toimihenkilöitä ja puhunut tulevasta kauesta ja sarjasta. Vetään semmoinen pikku loppukaneetti niin sanotusti tähän järjestäjien, tai niin kuin meillä FPDAn puolesta, ja sitten vähän kysellään pari sanaa myös kuljettajilta. Miten Kukkosen Tuukka, mitä oot tykännyt tapahtumasta? No onhan tää yhden välivuoden katsojana tai vieraana olemisen jälkeen niin ollut taas hirmu mukavaa, mutta on nämä päivät pitkiä, mutta antoisia. Nämä on mukava jutella kävijöiden kanssa, ja paljon on ihmisiä, ketä kiinnostaa laji ja kiinnostaa tämä meidän sarja, niin kiitos kaikille, että olette tullut kyselemään järkeviä asioita. Kyllä joo, täällä on oikeasti ollut niin kuin kovaa pöhinä. Tämä sunnuntai totta kai niin kuin aina on vähän rauhallisempi päivä, ja eikä mekään ehkä jaksettaisi ihan puhua kolmatta päivää ihan niin paljon. Tänään taas on paljon mielenkiintoisempiakin keskusteluita aikaiseksi. Tänään sai veistää ihan englanniksi. Niin sai, ja pitkä aikaa. Paramoottori, ja se oli jostain Uudesta-Seelannista. Uudesta-Seelannista muuttanut Suomeen. Joo. Mutta joo, on ollut tosiaan niin kuin ainakin meidän puolesta hieno tapahtuma. Ja Kuopion lippuja on tosiaan mennyt jo nyt hyvin. Mä en tiedä ihan tarkkaan, että milloin tämä video julkaistaan. Voi olla, että mä ehkä painan tän tässä ilman kummempia edittejäkin vaan niin kuin eetteriin, mutta kuitenkin Kuopion liput tapahtumakauppa.com, niin kannattaa mennä ehdottomasti nyt, kun niitä vielä on, niin hakemaan. Tulkaa sinne, mäkin ollaan siellä. Ja Seinäjoellahan tosiaan nähdään myös nämä kaksi herraa ja meidän 35 muutenkin kuljettajaa, niin 25. Mutta hei, vaihdetaanko Samin kanssa paikkoja, tai Sami ja Tuukka, jos vaihtaa paikkoja tuohon tänne näin. Mites miltä niinku savolaisille tämmönen Helsingin elämä on niinku maistunut? Jaa, onhan tää ollut aika monen kulttuurisokki tulla tämmösen ihmispaljouden keskelle juttelemaan mukavia kertomaan autosta. Sulla on niinku kummallakin, mutta sullakin niin on herättänyt tuo uusi auto tosi paljon kiinnostuneisuutta. Joo, sen kyllä huomasi kans, että on saanut ihan jutella ihmisen kanssa. Aika paljon siinä on pyörinyt koko ajan niinku porukkaa ympärille. Kyllä. Ja tästä sitä preppaantui. Mä tiedän, että suakin vähän silloin tammikuussa vähän jännitti, kun ekoja videoita tehtiin, mutta se on käsiin kosketeltavissa jo siinä videolla. Mutta ei, se tästä niin kuin mekin halutaan myös prepaata niin kuin uusia kuljettajia myös siihen. Ei toki osata opettaa sosiaalista mediaa, mutta lähinnä se, että haastatellaan, koska sitä tulee niin kuin toistojen myötä taas tulee sitten sitä, koska tähtäys on mun mielestä se, että jokainen meidän sarjan kuljettaja voi tulevaisuudessa ajaa vaikka Demekissä tai missä tahansa muualla. Joo, että siinä on niin kuin se meidän tahtotila, ja siihen koitetaan niin kuin panostaa. Kyllä. No niin. Ei mitään. Samilla on kato lyhyestä virsikaunis. Hei, mistä fanituotteita saa ostaa? Seuraan kerran Seinäjoelta. Seinäjoelta kyllä. Tai sitten laittaa vaikka IG:ssä mulle tiimin sivuilta viestiä, jos haluaa jo ennakkoon. Seinäjoelta viimeistä. Noniin, hieno. Tiimin nimi oli mikä? SKR Motorsport. Ja sillä nimellä löytyy Facebookista ja Instagramista. Kukkonen on oman hankintansa jo tehnyt. Kyllä. Kyllä. Mannekin. Oliko tää maksettu mainos? Ei mitään, kiitos Sami. Kiitos. No, Koskela Olli. Mites te olette Erkkaville, Se on Ilmari Keijo. Se on Ilmari Keijo, niin. Mites te olette Ilmari Keijon kanssa pärjännyt täällä? Kyllä me ollaan pärjätty hyvin. Ja väkeä on ollut? Väkeä on ollut kyllä hyvin, ja sitten ennen kaikkea sitä, mikä on kiinnostunut lajista. Ja uusia on tullut kyselemään, että mikä tää homma on, niin niille on aina mukava kertoa, että mikä on jutun juoni. Kyllä. Saatiin hieno paikka muutenkin. Niin, toki ei näitä huonoja paikkoja ja nurkkapaikkoja olekaan, mutta me ollaan tässä pääkäytävän vieressä tosi hyvällä paikalla. Niin, tässä on kyllä käynyt. Edelleenkin kuhina on ollut kova. Kyllä, se on ollut kova. Onko fanituotetta mennyt? No kyllä sitäkin on mennyt. Aina tietysti lisää saisi mennä, mutta jos ei se täältä lähtenyt matkaan, niin täytyy ostaa SVH-verkkokaupassa sitten, että sieltä niitä löytyy. Just olin tulossa siihen, että sulla oli nimenomaan SVH-verkkokaupan kautta, niin sai sun fanituotteita sitten kanssa. Kyllä, sieltä saa niitä. Kyllä. Näissähän on hienosti FDS-säkin, on kato laitettu oikein tuulilasi tarra painettu suoraan paitaan. Että kyllä, niin kuin oikeassa autossakin. Pystyy arvostamaan näin kilpailujärjestäjänä. Totta kai. Hei, me nähdään varmaan kanssa sitten toukokuussa Ideaparkilla seuraavan kerran. Silloin viimeistään. Silloin ajetaan ja pidetään vähän hauskaa, otetaan vähän fotoa ja kyllä. Touhataan. Hyvä päivä pidetään. Hienoa. Hei,
Minä kiitän lyhyestä virsikaudesta. Tässä kohtaa me ollaan kaikki vähän ehkä väsyneitä ja raihnaisia ja muuta, mutta haluttiin tehdä kuitenkin tämmönen pieni videonpoikainen tähän vielä loppuun. Ei muuta kuin fpda.info, sieltä löytyy kaikki reaaliaikainen ja viimeisin tieto aina jutuista ja juonen käänteistä niin sanotusti, niin ei muuta kuin palataan asiaan ja mukavaa jatkoa.